Sitten kuvaat videolla tätä näin. Eli ensin mennään Safariin. Safariin pistetään toi Omakanta. Klikataan Omakanta, tuosta se olikin kanta.fi. Joo. Sitten lukee vihreällä kirjaudu Omakantaan. Ja sitten täytyy pankkitunnuksilla mennä tänne. Sulla oli Nordean tili. Näppäilepä sitten nyt se pankkitunnus siihen, tai tää, koska nyt ei sitä ehkä kannata videoida tänne ja paina OK. Okei, nyt sä voit jatkaa sitä kuvaamista. Ja sitten me mennään nyt pois täältä, koska meidän pitää mennä sinne Nordean ID, tää valkoinen systeemi. Joo. Tosta. Ja nyt Nordea ID-sovellus valmiina käyttöön. Otas nyt hetki vielä. Nythän se ei tietenkään sitten kysy sitä.